No mistähän tässä EU:ssa on kyse? Mä oon joskus sanonut, että EU on niin kuin kolmipäinen lohikäärme. Siellä on kolme instituutiota, jotka on kauhean vahvatahtoisia, mutta samassa ruumissa kiinni. Komissio, joka on vähän niin kuin kaupunginjohtaja, että se valmistelee asiat päätöksentekoa varten. Vaikkapa sen muovistrategia, mistä täällä Strasbourgissa juuri hiljan äänestettiin. Sitten on jäsenmaiden edustajat, jotka on vähän niin kuin kuntakokous, jossa katsotaan vaan, että miten meidän mielestä nämä kouluasiat tai pankkiasiat pitäisi Euroopassa hoitaa. Ja sitten on parlamentti. Ja parlamentti edustaa ihan siinä suhteessa, kun ihmiset on vaivautunut äänestämään, ihmisten mielipiteitä eri puolilta Eurooppaa. Ja mielenkiintoista on, että ei ne näkemyserot ole maiden rajojen mukaan niin erilaisia, vaan kyllä ne on enemmän sen osalta, että uskotaanko ilmastonmuutokseen, halutaanko kunnon demokratiaa, halutaanko luoda hyvä, innovatiivinen, osaava Eurooppa ja panostaa rahan käyttöön siihen, vai halutaanko pikemminkin mennä taaksepäin ja suosia vanhoja taantuvia teollisuusaloja. Sitten Euroopan unionissa se päätös syntyy näiden kolme elimen keskinäisessä neuvottelussa. Sitä kutsutaan muuten trilogiksi. Eli siinä epävirallisesti nämä eri tahot, kun se komissio ei ole hallitus, niin neuvottelee pykälä pykälältä sen lainsäädännön sisällä. Mulla on muuten tuo kestävän rahoituksen paketti, eli se, että miten ympäristöasioista pitäisi raportoida yritysten ja investoijien jatkossa nyt seuraavaksi menossa sitten tähän kuuluisaan trilogiin. Ja mitäkö täällä Euroopassa sitten päätetään? Noin 90% asioista kuitenkin sovitaan. Mutta kun ajattelee, että siinä on hyvin paljon erilaisia näkemyksiä, me ollaan pohjilta hyvin demokraattisia, niin kyllä me tehdään aika pieniä askeleita. Aina pikkusen liian myöhään ja liian vähän, mutta edes oikeaan suuntaan. Sellaista se demokratia. Ei sen parhaan kaverinsa kanssa aina saa tahtoonsa läpi. Saatte sitten koko Euroopan poliittisessa kirjossa. Siinä riittää neuvoteltavaa ja se kuuluisa kirkko keskeltä kylää löytyy aina jostakin sieltä, mihin itse en sitä yksin olisin laittanut. Ja mitäkö me tehdään Euroopassa sitten asioiden osalta? Sellaisia asioita, mitä me ei voida yksin tehdä. Ei Suomi yksin voi hallita ilmastonmuutosta. Ei Suomi yksin voi vastata pankkien valvonnasta, kun me ei kyetä valvomaan edes Nordean kokoista pankkia, koska pankit ja systeemiriskit on kaikissa jäsenmaissa. Me ei kyetä panostamaan tarpeeksi tutkimukseen, että me osattaisiin ratkaista tulevaisuuden haasteita ja rakentaa kestävää taloutta ja innovaatioita. Eikä me kyetä enää oikein omasta turvallisuudestakaan pitämään yksi huolta. Täytyy olla sen kokoinen porukka, minkä kokoinen on haaste. Ei Kuusamossakaan yksi onnistuta kaikkia Suomen asioita hoitamaan. Ne hoidetaan Kuusamossa, mitkä siellä voi, ja Suomessa ne, mitkä Suomessa voi. Ja Euroopan unionin tasolla sitten ne, jotka vaatii tämän isomman yhteisen päätöksenteon ja myös meidän ajatusten viemisen eteenpäin maailmassa. Euroopan unioni on hyvin tarpeellinen ja tulevaisuudessa yhä tarpeellisempi paikka tehdä päätöksiä yhdessä.